ihmisen on tunteet, niin joskus saattaa mennä sinne. Tunteisiin. Jumalauta, mikä saatana paskavätys. Se saatana jätkä toi ei tiedä, mitä se on. Nyt meni vähän liian pitkälle. Sori, mä en oo lukenut yhtään teidän kommentteja. Jumalauta, mikä saatana paskavätys. Liivi tuli takaisin, joten ehkä mäkin voin tehdä vielä yhden viimeisen kommentaarivideon. Voimme kaikki olla sitten samaa mieltä, että meidän kaikkien rakastama tubettaja Niilo22 on lukihäiriöstä ja oppimisvaikeuksista huolimatta onnistunut elämässä. Niilon omasta elämästä kuvatut leikkaamattomat vlogit ovat viihdyttäneet tuhansia suomalaisia tehden Niilosta yhden suositummista tubettajista ja kenties yhden tämän generaation tunnetuimmista julkiksista. Mutta tämä julkisuus tuo mukanaan vihaajia. Jotkut ihmiset nimittäin vihaavat Niiloa niin paljon, että tilaavat tämän kanavan vain disliketakseen Niilon jokaisesta uudesta videosta. Monet ihmiset eivät kestäisi tällaista vihaa ja lopettaisivat YouTubettamisen. Mutta Niilo22 ei välitä paskaakaan vihaajista, ei mua kiinnosta, vaan mennä röpöttää vauhdikkaasti eteenpäin. Mutta on olemassa yksi vihaaja yli muiden. Törmäsin Juha Luuriin alun perin Marko Boyn Instagramista, johon Marko postasi lyhyitä klippejä Luurin livestriimeistä. Alkaa niillä joku kuvaa, missä mä oon alasti. Se on varmaan joku juoksukuva, niin siinähän se näkyykin, että minkälainen se on niin pystyssä. Se on pieni, se on pieni. Mene kotiin, kasvaan ja karvattuun. Juha Luuri on vuonna 1971 syntynyt keravalainen valokuvausta harrastava tubettaja, joka tekee erilaisista kameroista, puhelimista ja muista laitteista testivideoita. Juha kuitenkin sattuu pitämään myös useita livestriimejä, joissa hän katsoo Niilon videoita usein monta tuntia kerrallaan ja kritisoi joka ikistä asiaa, jonka Niilo tekee ja sanaa, jonka Niilo suustaan päästää. Juha väittää vain auttavansa Niiloa ja tarjoavansa rakentavaa kritiikkiä. Mutta kuulostaako tämä teidän mielestä rakentavalta kritiikiltä? Onko siellä vielä? Ai siellä on vähän vää. Ei herra jumala. Totako Niilo sä kutsut astioiden pesuksi? Toiko hänen astioiden pesu? Miksi sillä on astiapesuaine tossa ja tiskiharjat, mitä se ei käytä? En olisi ikinä mun elämässä kuvitellut, että mä näen, että jollakulla menee näin paljon Niilo 22 tiskaustunteisiin. Voi pojat, kun menee tunteisiin. Jumalauta, mikä saatana paskavätys. Tunteisiin, sisimpääni matkustan. Menikö tunteisiin? Miten ihmeessä Niilon höpsöt luikautukset voivat mennä 49-vuotiaalla miehellä näin kovaa tunteisiin? Totta kai muita ihmisiä pitää ja saa kritisoida, mutta missä välissä kritisointi alkaa olemaan jo vähän kiusaamista? Siis kuunnelkaa, kuinka se raivoo tästä Niilon kalenteripaasauksesta. Missä tän niinku yksinkertainen matikkapää on? Niilon mukaan sitten pitäisi olla joka kuukausi 28 päivää, mutta miten se jaetaan vuodella? Laske sillä matikkapäällä! Laske vaikka laskimella! Viikossa on 7 päivää! Niin! Mitä Juha Luuri ei tajua, on se, että Lempäälässä ajan rakenne on erilainen kuin muualla Suomessa. Aika on ihmiskunnan kollektiivinen harha, psyyninen parasiitti, joka meitä kaikkia riivaa. Emme kykene hahmottamaan olemista ilman aikaa, sillä oma olemisemme on meille aina aprorarisesti temporaalista. Yritykset kurkottaa ajan verhon tuolle puolen ovat kuin veitsen yritys katkaista itsensä. Fenomenologinen reduktio on tosiasiallisesti voimaton vapauttamaan meitä ajallisuudestamme. Kun sinä luet tätä, kello voi olla aivan mitä tahansa, mutta ajan kulminen itsessään on tuskin muuta kuin oman mielesi tapa hahmottaa kaoottista ja perusolemuksellisesti käsittämätöntä todellisuutta. Mutta vitsit sikseen, on oikeasti ihan järkyttävän outoa, miten Juha Luurilla on noin kova obsessio Niiloon, eikä se vaan voi antaa Niilon olla. Joten Juha, montako tuntia Niilo 22 sinun pitää vielä kritisoida? Milloin kritiikki muuttuu pelkäksi kiusaamiseksi? Onko Niilon pienet höpsöttelyt oikeasti kaiken tämän kritiikin arvosta? Ehkä Juha, saat salaa vaan vähän kateellinen Niilo 22:lle siitä, että se on onnistunut YouTubessa paljon paremmin kuin sinä. Vaikka vihankin sitä, että joskus oikeakin kritiikkiä pistetään kateuden piikkiin, on silti selvää, että Luuri on hyvin katkera Niilon saamasta suosiosta.
Tässä klipissä luuri pysäyttää videon kohtaan, jossa Alfa-uros Onni kohentaa lettiään ja rupeaa huutamaan aggressiivisesti siitä, kuinka Niilo ja Onni olisivat homopariskunta. Ai nyt, tää on se ihana hetki, kun katsokaa pariskunta. Nyt kattokaa, nauttikaa, kattokaa nyt tätä pariskuntaa, ihan oikeesti. Nyt voitte nauttia, kato kun hiukset pitää laittaa söpösti ja näin. Nyt nauttikaa. Missä viipyy syöpäinen cancel-kulttuuri, joka voisi Twitter-hashtageillään pysäyttää luurin homofobiat? Vaikka Juha kritisoikin Niiloa kymmeniä tuntia kuukaudessa, niin jos joku kehtaa sanoa hänestä jotain negatiivista, saat chatista bännit. Vesa, oo sekin hiljaa, tai mä heitän sut pois. Mun mielestä, jos sä et ole itse valmis kuuntelemaan muiden ihmisten kritiikkiä sinusta, ei sunkaan kuulisi antaa sitä muista. Sä heität kuraa mun kanavalle? Mä voin heivätä sut vittuun mun kanavalta. Heitä kuraa, lennä vittuun. Heitä kuraa USA, lennä vittuun. Luurilla on mennyt myös toistuvasti hyvin tunteisiin ylilaudan kirjoitukset hänestä ja hänen pienestä peniksestään. Ja sama mitä sä ajattelet asiassa, mua ei kiinnosta! Näyttääkö tämä sinusta mieheltä jotain kiinnosta vai mieslapselta, joka on purskahtamassa itkuun? Mutta loppujen lopuksi Niilo 22 on alfa, joka ei anna luurin kaltaisten kateellisten mieslapsien vaikuttaa hänen elämäänsä. Minua ei kiinnosta pätkääkään, ei yhtään kiinnosta. Minusta teidän kaikkien pitäisi inspiroitua Niilosta ja muistaa, että vaikka teillä olisikin lukihäiriö, niin te voitte silti onnistua unelmissanne, niin kuin Niilo on onnistunut tubettamisurallaan. Mulla on tarkoituksella tämmönen paita päällä, mikä on mun mielestä ihan aiheellinen. Koskee miettii koulukiusaamista tämmössä näin, niin ne on aika ikäviä asioita. Niin tää on semmonen pointti siinä.